Joo, sehän on lauantaita ja tuota. Tuli tuossa käytyä viime yönä tuolla Lammella. Tuosia puolen yön seottu mentti. Mutta ei ollut hirveästi tapahtumia, paitsi pari oli semmoista mielenkiintoista tilannetta. Heti kun mentti, niin heti melkein. No niin, nyt ensimmäistä kertaa niin kuuluu molskas. Ihan rantapenkareen vieressä oli hirveä molskas. Ja mentiin pikkusen lähemmäs ja minä heti frokin sinne. Ihan siihen alueelle, ihan rannan tuntumaan ja lähdin uittamaan, niin ihan sivusta, niin sanotte, että puoli metriä sivusta, niin näkyy semmonen hirveä aalto lähti tulemaan kohti. Lähti seuraamaan sitä uistinta. Ei ollut mikään pikkukaveri nimittäin kyseessä. Näkyy ihan kuin tyyn oli, niin näkyy kun se nousi. Semmonen aalto lähti tulemaan ja se tuli pitkän matkan se uistimen perässä. Ehkä joku metri puolitoista vennestä, niin sitten hävisi. Seurasi pitkän aikaa, mutta ei vittu tehnyt sitä iskua. Se oli jotain niin näytti, että se niin laiskasti. Kyllähän se haaki, mitä nyt on tuolla järvelläkin nähnyt, kun ne tormaa tuohon kiinni, niin tekkö helvetin nopeasti kyllä se isku. Tämä on ihmeen laiska, mutta se on kyllä iso haaki. Mutta ei saatana, ei lyönyt kiinni. Näyttää tuolla Lammella, niin siellä ei niitä tapahtumia tule kyllä usein. Se ei ole niin aktiivista se syönti, tai sitten siellä ei ole vielä oikein se aika ollut. Mutta sitten kun se tullo, niin iskun, niin ne on isompia. Vaikkei sanoa, että mikä tuommoissa voi keskikoko olla, mutta niin kuin se iso haaki, mutta kyllä minä sanon, että tuokki niin on vähintään 5 kiloa, 4-5 kiloa väli. Vaikka sitä arvioja näin, kun en jää sitä, mutta ihan sitä aalosta päätellen, mikä siinä takana tuli, kun se ui, niin ei mikään pikkulirppu semmoista tie kyllä. Ja sen jälkeen on sama niin popperin lumpekossa ja siellä ei hirveästi niitä lumpekoita kuin muutamassa kohin. Niin sieltä kanssa kun kalakaverin popperi, niin kaksi semmoista tärppiä, mutta ei niin kuin kunnolla iskenyt kiinni. Ja kyllä siinä käättiin melkein koko uisti arsenaali läpi sitten yön aikana, mutta sen jälkeen ei niinku mitään tapahtumia. Ehkä olivatko niin kylläsiä. Puolen yö, kun ne syönyt vasta, vaan mikä siinä on, mutta ei se oikein nyt niin muuten sitten nappannut sitten sen jälkeen. No, ei se haittaa mitään. Kyllä siltä joku kerta vielä tärppee, kun pitää vaan käypä sinne aktiivisesti, niin eiköhän sieltä joku kerta niin jonkunlainen möllykkä tuossa nosteta. Tuossa tietenkin järvellä on kanssa nuo, siinä on aika mielenkiintoisia alueita. Katoin tuosta karttaohjelmasta, niin siinä on siinä. Keskellä järveä niin semmoinen syvänne. Tätä sanotaan, että siinä ympärillä on niin siinä on 8 metriä, sitten siinä on 5 metriä. Ja ihan muutama, niin kuin sanotaan, että parikymmentä metriä siitä alueesta, sitten se laskoo 3 metriä. Sitten tullut keskellä sitä syvänne semmoinen ruohikkoalue pyöreä keskellä. Niillä paikkeilla on semmoisia alueita paljonkin, semmoista matalikkoa sitten yhtäkkiä, niin siellä pitää vaikka saa testailemassa
siellä ne isot haavet kanssa lymyyä, kun ne tullaan sitä syvääntä sitä sen syömään siihen. Matalikko. Kovasti vaan katsoa kierrittää tuommoisia alueita läpi. Mutta ei kai tässä. Tännehän tänne tullaan semmonen uusi asukki. Mikäs asukki tänne tulee? Se selviää ehkä myöhemmin. Vain luoja tietää. Tiedätkö sinä? Minä tiedän. Se minähän nyt tässä, kun joku sanoo, että tästä kamerasta vaihtoi asetuksen, niin se on kaksi asetusta, wide, eli se on se wide, eli se on laaja kuva, ja sitten se toinen on, mikä tässä on, mikä se on, mediumko se on, olikohan se medium, M-kirja se on se toinen, niin minä luulen, että se keskittää tämän kuvan ehkä nyt pienemmäs, mutta nyt on moni sanonut, että siinä wideissa näyttää mukaan se kuva luonnottomalta, niin minä en tiedä, onko se just siinä wideissa, niin kuin siinä Sonyinkin kamerassa on se sama systeemi, että kun se käännyt nyt, niin se vientää sitten joten niin noita, sitä maisemata. Kun siinä Sonyissa halko kääntyi, niin se niin kuin, kaikki talon kulmat tuommoista vienty sitten, mutta saa nyt nähdä. Mulla nyt on se toinen asetus tässä, mutta minä eppälän, että se ehkä kaventaa tätä kuvaa. Luultavasti. Tämä on sama vittu. Tehkepä mitä tehkää. Tuuleksii tuossa melekoppaa. Eilen oli kyllä ihan tyyny. Tyynkeli. Nyt on jonkun verran tuulu. On katso vettäkin ripsattanut, että haaki on kyllä hyvin ollut syönnillä. Mitä katso tänne, että sitä illan päälle käyvät tuossa järvellä. En tiedä, kävisikö järvellä vaan lammella, mutta jommassa kummassa. Kyllä sitä pitää käydä ehtimiseen sitä lammestakin sitä merkkiä, kun se tuntuu sillä heiluvan. Heiluvan saatanan. Se on tuo pinturi. Froki varsin, niin on tuntuu olevan semmonen pinturi, että se on äärimmäisen kiinnostunut tuo haaki siitä. Ja onko niitä vaikka mitään noita. Minäpäs näytän sen yhden. Saatana. Tämähän minä saan nyt tämän kalakaverilta. Tämmönen. Savake Gear. Nämä on niitä, mitä minä tarvitsen. Tähän pystyy vaihtamaan tänne pyrstökki. Mulla on toinenlainen pyrstökki. Tuo on kulma kansan haavelle. Ihan niinku napakkapeli. Ja pitää tuota ruveta, tuo panna 40 rammoa. Ruppain sitten noita painavia vieheitä heittelemään vasta, kun minä sen uuden setin hommo kuunnolla, että mulla on tuossa kelassa nyt, miten millä minä olen haakke, niin monofiilisiima. Kuitu on tuossa jikivehkessä, mutta sitten pitää siihen se kunnon kuitu huomata siihen uuteen settiin. Ja siinä pavassa tullut sitten olemassa, kuten niin se pystyy heittelemään sitten niin isompia vieheitä vähän, niin 40 rammaa ja päälle, niin sitten otto käyttöön noita isompia vieheitä. Ja onhan mulla niitä paikkiakin, niitä kumikaloja. Tai ei niillä oikein nuilla pysty nuilla rimpulla, se on
rimpulavehkellä heettelemään, että ei hyvin pitkälle lennä. No mitäs täällä tuu tarkkailla? Tahva juoksentelilla on siellä ku puolukka pillus. Bruno kastelilla on siellä, että onko se ystävä siellä? Häh? Menepä kahtomaan ystävät. Tää ei mitään! Minä rupean tässä lopettelemaan ja palataan tuossa asiaan taas. Kunhan kerettäin ja katsotaan ehkä tuossa myöhemmin, että mitä sieltä on uutta tulos juttua, asukasta tai mitä lie siltä väliltä. No niin, no pakko katsoa lopetella, kun alkaa videokin venymään. Se vaan mennään yllättävän minun nopeasti tuo 11 minuuttia, kun pikkusen vaan rupaattelun ja käppäillön, niin 11 minuuttia on niin mennyt käden käänteessä. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.